Moro! Se on muuten Suurlevan kapteeni ja nyt tulee taas kerran toinen osa jo Suurlevan tumppisarjasta. Ja tää on varmaan vähän vastaa jotain niin sanottua videoblogia tai sellaista. En kyllä käytä sellaista nimeä, koska en nyt ihan joka asia jaa esimerkiksi sitä, että kävinpä vääntämässä kunnon körmyn tai muuta tällaista. Mutta eipä näillä videoilla silti mitään asiaa ole. Esimerkiksi nytkin, niin varmaan just sinua siellä ruudun toisella puolella kiinnostaa se, että polttelen tässä sikaria. Ja juon tietysti kreikkalaista mytosolutta. Nyt minä kerron sitten sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa jokaista ihmistä. Mulla on tässä tämmönen ulkorakennuksen autokatos ja siinä on toi etuosa maalattu jo aikapäiviä sitten. Ja nyt siirryin sitten tonne koiraitauksen puoleiselle sivulle. Ja se on nyt maalattu, se on upean näköinen. Se on vähän lajikullinen, kun siinä on vasta yksi kerros. Ja tuolta takaa se on pohjamaalissa edelleen, että se pitäisi vielä hoitaa. Ja se oli mukava asia, että kerroin tän teille, kun ketäpä tuo nyt ei kiinnostaisi. On tässä tähdellisempääkin tekemistä. Kattelen tässä Batmania suoraan 66 vuodelta. Ellei tää nyt ole jo toista kautta, en ole varma. Mutta näin se ilta menee. Tänään on muuten sunnuntai ja huomenna on vapaa päivä. Johtaja tosin yritti houkutella minulle hänen työmaalle, mutta ei pystynyt. Mukavempi poltella sikaria tai vähän mytosta. Päivällä tos vanhan automobiilini nahkapäällysteistä rattiakin meinasin putsailla. Se oli aika semmoinen perinteinen nahkaratti, jolla on veivattu 450 tonnia, että se on kivikova ja täysin kiiltävä. Kissa sai puoli hinkkasin pari 30 kertaa sen ja vetäsin nahanhoidon päälle, niin huomasin vähän sellaisen, että siinä oli vaikutusta tosiaan. Nyt näkee, miten kulunut se on. Ja näkyy tuo kiiltävän edelleen. Olisi voinut jää vaikka tekemään. Ei se nyt huonoa. Torro, mulla on mitään virkaa muutenkaan. Ei siinä mitään. Tämä nyt on vähän pitempi tämmönen tumppi, kun näköjään on jo 3 minuuttia menossa. Mutta tälleen se ilta meille etenee. Tämä on muuten Trinidadin kolonialle sikari. Tästä on testivideo myös olemassa. Itse asiassa teen sitä tässä ohella nyt juuri, että katsotaan kumpi on aikaisemmin tubessa. Vai onko kumpikaan? Nyt on pakko mainita, muuten kannattaa katsella semmonen kanava. Aihki ajattelija. Siinä on semmonen herrasmies, joka polttelee sikareita ja sen kanssa ollaan vähän vaihtokauppaakin käyty. Niin terveisiä hänelle. Sieltä tulee asiallista tavaraa niin ikään. Eipä tässä muuta, näin se kesäinen sunnuntai menee, kello on varmaan 10 kohta tai jotain sitä luokkaa. Ja jos tässä muutaman vervokkeen ottaisi ja menisi maaten, niin katsotaan. Ei näillä tumppivideoilla ainakaan mitään asiaa tule koskaan olemaan. Tällaista ihan perus skeidaa, jos jaksaa tehdä. Tähän samaan sarjaan varmaan tulee kaikkea muutakin tällaista älyvapaa tai rankan työviikon päätteeksi perjantai-iltana, niin jos teen jonkun hyvän juoman tai muun. Sehän kiinnostaa kaikkia ja ehkä noita sikarikaappeja esittelen tämän nimen alla joskus ja muuta tällaista. Jos tää saa tuulta alle, niin sitten näitä tulee, jos ei, niin sitten ei. Mutta palaillaan sitten. Tähän meni jo 4 minuuttia tää video. Voi Jeesus. No melkein 4 ja laitetaan poikki. No poikki.